No niin, terve. Nyt ollaan erämaassa. Ihan käymättömillä korpimailla ja minulla on täällä vain tämä mukana ja tämä ja auto ja Olli ja ruoka ja muuta. Niin niin. Lupasin testailla tätä sahaa ja sitten toista sahaa, joka on täällä taskussa ja sitten tunnustella, miltä niillä sahaaminen tuntuu. Niin. Eilen vähän sahattiin jo tällä Big Boylla ja tää on kyllä aika ottava hampainen saha, että uskallan lähteä haastamaan tämmösiä 5 senttiä paksuja riukuja tälle. Ja toi taskusahakin oli yllättävän hyvä, mutta ehkä pikkasen hankalampi käyttää tuolla maavarassa kuitenkin. Niin niin. En mä tiedä näistä kertoo sen enempää, niin mä näytän sahaamaan. Täällä on tämmönen hyvä ranteen vahvune. Ehkä vähän enemmän kuin ranteen vahvune, mutta kuitenkin sinänsä ihan turhaksi todettu huono puu. Niin tehdään tämmönen poiminta hakku. Siinä se nähtiin, että hirveän kauan ja isolla siellä ei tarvitse tehdä, niin saa tämmösen paskan alas. Ja semmonen on Big Boy. Tehdään kohta vielä vertailua, että miten paljon nopeammin tämä saa kuin fiskarsi. No niin. Tässä on tämä Big Boy edelleen ja nyt tässä on myös Fiskarsin isompi taittosaha, mutta tää on tämmönen teleskooppisaha, joka on mekaanismi ihan paskana. Vertailu ei ole ehkä ihan rehti, koska ihan eri mallit kysymyksessä, mutta ja tää on myös käytetty, mutta kyllä tätäkin eilen jo yritettiin tylsyttää. Painoero on tän hyväksi kyllä selkeä, tai ei paina oikeastaan mitään tää fiskaksi. Ja tässä on vähän grippisempi kahva, kun tää on kumitettu ja tää vastaavasti on pelkkää muovia, jos on pienet karhennukset. Hanskan läpi ero on aika pieni, mutta paljain käsi sahatessa, niin kyllä se ero tuntuu. Eli täällä on tämä äsken katkaistu parkkinahka ja niin. Otetaan tähän tuntumat tällä fiskarsilla ensin. Tällä ei kovin kauaa mene tässä hommassa. Otetaan ihan vierestä, niin ei ole isoja eroavaisuuksia. Niin. Tuo maksaa 30 tuo fiskarsi ja tämä maksaa semmoisen 100. Ja kyllähän tämä ero nyt tässä konkreettisesti on aika pieni. Mutta pitemmällä sahalla pääsee tietysti isompaan runkoon paremmin puremaan, että ehkä
ehkä se ero tulisi tommosessa vähän jykevämmässä koipussa sitten paremmin esille. Ja tuota, sahataan tästä nyt muutama pätkä ja tuodaan sitten kisliaria eseen, mitä täällä roikkuu. Niin. Ruvetaan betonoimaan. Siinä. Otetaan seuraavaksi vähän batonointitestejä.